Hyvää päivää. Nyt olisi tämän näköistä tuotosta sitten tulossa herkkua. Siinä on kauriin takakinkku. Pistetään suolaan se ja annetaan suolaantua siinä nyt riittävän kauan ja maustetaan sen. Mä ruiskulla suolaan sen tuolta sisältä ja sitten pistän tuohon veteen niin muuten suolaa. Se ei suola kulkeudu tuonne sisälle oikein muuten hyvin. Niin se on 4 kiloa toi takakinkku ja pistetään se tällä tavalla valmistaa ja sitten savustetaan, kun se on ollut riittävän kauan tossa ja katsotaan kummonen siitä tuli. Mutta jatketaan tästä hetken päästä. No niin, mä laitan nyt, kun on suolausruisku, niin mä pistän tällä sitten suolaa tänne sisälle tasaisesti vähän joka paikkaan. Ja koitan saada sen suolaantumaan sitten tällä tavalla. Nyt kun tää on 4 kilon kinkku, niin mä pistän siihen noin 4 desi. Noin desikiloa kohden. Tasaisesti joka paikkaan. Tai tasaisin välein, sanotaanko näin. Niin sit saadaan sinne suolaa riittävästi. Ei mitään, mä täyttelen tätä ruiskuun ja suolaan sen valmiiksi. Ihan suolassa, se on 8% suolaliuos. Ja niin se saa olla siinä nyt sitten viikon, vaikka 2kin, ei haittaa mitään. Pistetään se kylmään kellariin ja annetaan olla siellä niin kauan, kunnes tuntuu hyvältä. Jatketaan sitten, kun lähdetään savustustouhuun ja otetaan se tuolta pois, niin siitä jatkuu seuraavan kerran. Riittävän kauan ja mä toin ne tänne savustuskaappiin ja nyt on tarkoitus sitten alkaa savustaminen. Ja tämän verran tässä nyt näytän, että siellä nyt on ollut kuivatus päällä, eli lihat on ollut tuolla kaapissa kuivumassa semmoisen pari tuntia, kun otettiin suolavedestä, että pinta on kuiva ja siellä on tommonen vähän alta 40 lämmintä ja täällä on sitten tämmönen puhallin tossa, mikä puhaltaa ja mä otan sen nyt pois päältä kun niin aloitetaan savustus ja annetaan sen savustaa nyt sitten siinä ja ei mitään, pistetään savustus täältä päälle. Sen verran voisin näyttää tuossa vielä, että minkälainen tämä systeemi on. Eli mulla on tossa nyt sitten lämpömittarit on lihassa kiinni tällä hetkellä ja siellä on tommonen pienemmässä on 19, toisessa on 22 lämmintä ja mulla on täällä tämmönen systeemi sitten, eli tossa on tommonen ilmapumppu, mikä puhaltaa sitten letkua pitkin ilmaa. Letku tulee tosta ja menee tonne savugeneraattoriin ja nyt mä laitan tästä sitten, pistetään noin tuolta hehkumaan ja siellä on leppäsavua tällä hetkellä, että se tosta syttyy palamaan ja pistetään tuohon toisellekin puolelle sitten hiukan hehkua siitä. Tällä tavalla tää sytytetään ja annetaan ilmapumpun tehdä hommia. Mä nostan nyt ton lämpötilan tosta pikkasen ylemmäksi. Noin, se lähtee siitä kytemään ja pistetään täältä niin savustuslämpötila. Jaha, sieltä savu alkoi tulemaan. Pistetään tosta savustuslämpötila nyt sitten vähän ylöspäin. Nostetaan se 50. Se on ihan sopiva. Tai on huomannut, että semmonen lämpö on ihan passeli. Ja se saa savus olla nyt sitten, akku meni hätäisesti ylitte. Se saa savussa olla noin semmonen tunti puolitoista varmaan. Sen verran isoja lihoja, niin otetaan niihin kunnon savut. Ja tässä ei oikeastaan mitään muuta ole
muuta ole sitten enää. Mulla on tossa lämpömittari. No se ei tossa pysy, mut jätetään se tohon noin. Lämpömittari siitä kuvaa ja sit mulla on tämmönen. Mä otan tän tonne sisälle, niin mä voin tästä sitten seurata sitten lihan lämpöä ja pidetään kaappia silmällä nyt sitten koko ajan, että ei satu mitään vahinkoa, mutta jatketaan sitten tässä pikkuhiljaa eteenpäin ja kuvataan sitten tuossa välissä, että miltä ne lihat näyttää, mutta nyt jäädään odotteet, että sauhu tarttuu lihan pintaan. Katsotaan sen verran tonne kaappiin nyt sitten vielä sisälle ennen kuin enemmän tää homma alkaa, eli miten tätä käytännössä toimii. Eli sieltä tulee savua sitten kaappiin ja lihat roikkuu siinä. Tää on ihan omatekoinen laitos ja toistaiseksi on hyvin kaikki mennyt tämä. Joo, sieltä nyt rupeaa pikkuhiljaa tulemaan savua, että termostaatti pitää lämmön tasaisena koko savustamisen ajan. Ja sitten kun on savustettu, niin sen jälkeen nostetaan lämpötila sitten ylemmäksi. Ja sitten kun sisälämpötila lihassa on semmoinen 62-63 astetta, niin otetaan lihat pois savustuskaapista. Jatketaan tästä hetken päästä. Onko ne saanut väriä jo? Kyllä ne hiukan on saanut. Annetaan olla lisää vielä. Ei mitään. Homma jatkuu. Pikkasen on tullut, mutta pistetään lisää väriä sinne, niin antaa makua sitten vähän paremmin. Ei mitään. Vielä saapi olla. Lämpötila on tällä hetkellä niin tommonen siellä. Pienempi on 34 ja isompi 28 asteinen. Mutta ei mitään, homma jatkuu. Mä luulen, että rupeaa olemaan aika hyvä nyt. Mä luulen, että otetaan savustus pois päältä ja nostetaan lämpö kaapissa sinne 100 suurin piirtein. Ja ruvetaan kypsentämään lihaa sitten odottelemaan, koska se valmistuu. Tällä hetkellä sisälämpö on toisessa 37 ja toisessa on 33. Ja pistetään tosta nyt lämpö sitten vähän ylöspäin. Nostetaan se sinne 100 asteeseen, 105 suurin piirtein. Ja jäädään sitten odottelemaan valmista lihaa. Siinä menee hetken aikaa, mutta ei meillä ole kiire. Ei meillä ole kiire ollenkaan tämän homman kanssa. Tää on semmoista rauhallisen miehen hommaa, että saadaan hyvää aikaiseksi. Ja eiköhän tästä ihan kelpo syötävä liha tulee. Noin. 105 astetta ja pistetään hiukan tää pakoputki nyt sitten pienemmälle ja otetaan tuolta niin ei pistetä ihan kiinni sitä, mutta melkein. Ja sen jälkeen niin pysäytetään toi puhallusmoottori tosta. Otetaan toi irti noin tosta ja sitten tyhjennetään tuhkat tuolta, niin homma on sitten sitä myöten selvä. Ei mitään, odotellaan ja katsotaan, koska liha on valmista. Siihen menee pieni hetki. Lämpötila tossa lähtee nousemaan sinne 105 asteeseen. Ja tää on hieno peli kyllä, että saa tarkkaan säädettyä tuon lämpötilan, niin ei tule sitten liian kuumaa eikä liian kylmää, tulee sopivaa. Kyllä lyhkänen 75-80 asteisessa vedessä, semmonen pieni kylpy sille, niin lähtee pinnasta se suurin kitkeryys, jos siihen on liikaa savu tarttunut, mutta mennään nyt tämän kanssa sisälle ja jatketaan hetken päästä lisää. Miltä se näyttää sitten, kun se otetaan tuolta pois? Se on nyt ollut siellä sen verran kauan, että lämpö on tommoseksi noussut. Jaha. Aika kivalta näyttää. Joo, kyllä. Se voidaan nyt ottaa sisälle ja antaa pieni vesikylpy sille. Ei mitään. Katkaistaan virta savustuskaapista ja viedään se sisälle lämpimään vesikylpyyn.
Jatketaan hetken päästä. Oikein hyvin, että ei ole liian suolasta eikä ole liian vähän. Että mä tosta nyt leikkaan pienen siivun ja tutkitaan, että miltä se sisältä näyttää. Mutta 63 astetta oli nyt sitten lämpö, kun mä äsken mittasin tuossa paistomittarilla. Niin pitäisi olemaan ihan ok. Tommoselta se nyt näyttää sitten sisältäpäin ja maistetaan, onko suolaisuus kohdillaan. Joo, kyllä täytyy sanoa, että suolaus on ihan kyllä mainiosti onnistunut. Et yleensä se on näin, kun sen lämpimänä tässä maistaa, niin saattaa tuntua, että on liian suolasta, mutta kun se on sitten vuorokauden tuossa jähtynyt ja jääkaappiin laitetaan, niin se tasoittuu se suolaisuus, mutta mun mielestä ei ole ollenkaan liikaa. Että on oikein, se oli 8% suolaus ja niin mun mielestä se on niin omaan suuhun sopivaa, että ihmiset tykkää erilaisesta, mutta mä tykkään tämmöisestä. Ei mitään, jatketaan seuraavan videon parissa sitten taas. Jos tykkäsit videosta, niin paina peukkua ja ota kanava tilaukseen. Kiitos, näkemiin.